Tervetuloa Kuningaskunnan paluuohjelmasarjan pariin. Tässä ohjelmasarjassa katsomme, mitä Raamattu kertoo 3000 vuotta sitten kahtia jakautuneen Israelin kuningaskunnan paluusta. Olemme tutkineet Raamatusta tämän kuningaskunnan hajoamisen vaiheita ja sen asettamista ennalleen. Etelävaltio Juudan tarina on monille tuttu. Tähän asti tässä ohjelmasarjassa olemme siksi katsoneet tarkemmin sitä, mitä Raamattu kertoo 10 heimoa käsittäneen pohjoisvaltio Israelin eli Efraimin paluusta. Edellisessä jaksossa katsoimme, mitä Raamattu kertoo Juudan ja Efraimin yhdistymisestä. Tässä jaksossa katsomme, mikä tämä Raamatun lupaama Israelin kuningaskunta oikein on. Jyrki, mitä Raamattu tästä kuningaskunnasta kertoo? Oikeastaan koko Raamattu on suuri kertomus Jumalan kuningaskunnasta. Katsotaan ensin vähän tästä valtakunnasta käytettyjä käsitteitä, että alamme ymmärtää, mistä oikein on kyse. Suomalaisissa raamatuissa Jumalan valtakunnaksi käännetty ilmaisu on nimittäin sekä hebrean että kreikankielisessä alkutekstissä johdettu kuningasta tarkoittavasta sanasta. Tarkempi käännös on siis Jumalan kuningaskunta, niin kuin se on myös esimerkiksi englannin kielelle käännetty. Kyseessä ei siis ole mikään demokraattisesti hallittu valtakunta, vaan nimenomaan kuningaskunta, jossa kaikki valta on kuninkaalla. Matteuksen evankeliumissa käytetään Jumalan kuningaskunnan sijasta ilmaisua taivasten valtakunta. Matteus kirjoitti evankeliuminsa juutalaisille, ja juutalaiset silloin, niin kuin nykyäänkin, pyrkivät välttämään Jumalan nimen mainitsemista ja käyttävät sen sijaan erilaisia kiertoilmaisuja, joista taivas on yksi. Jeesus itse asiassa opetti koko ajan tästä Jumalan kuningaskunnasta. Siksi Jeesuksen opettamassa Isä meidän rukouksessakin rukoilemme sen puolesta. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Tämä ajatus Jumalan kuningaskunnasta maan päällä tulee kuitenkin jo kaukaa ennen Jeesuksen aikaa. Jumala puhui siitä jo Daavidille. Katsotaanpa, mitä aikakirja siitä kertoo. Ja kaikkien minun poikieni joukosta Herra on antanut minulle monta poikaa. Hän valitsi poikani Salomon istumaan Herran valtakunnan valtaistuimella ja hallitsemaan Israelia. Herra sanoi minulle, sinun poikasi Salomo rakentaa minulle temppelin ja esipihan, sillä minä olen valinnut hänet pojakseni ja minä olen oleva hänen isänsä. Tässä on siis jo esikuva siitä Daavidin pojasta, joka istuu ikuisesti Jumalan valtaistuimella Israelin kuninkaana. Aivan keskeistä Jumalan kuningaskunnan luonteen ymmärtämisessä onkin käsittää se, miten tiukasti Jumala on kytkenyt sen alusta asti Israeliin. Puhutaanko Raamatussa muualla sitten tällaisesta Jumalan kuningaskunnasta, joka on maan päällä? Se on itse asiassa Raamatun punainen lanka. 500 vuotta Daavidin jälkeen Jumala puhui tästä kuningaskunnasta Danielille. Tässä vaiheessa Daavidin aikana ollut kuningaskunta siis oli jo tuhoutunut. Ensin se oli hajonnut kahtia, sitten pohjoinen osa oli viety pakkosiirtolaisuuteen Assyriin ja juuri myöhemmin Babyloniaan. Juuri Babyloniassa Jumala näytti Danielille seuraavat maailmaa hallitsevat valtakunnat ja sanoi: mutta noiden kuninkaiden päivinä on taivaan Jumala pystyttävä valtakunnan, joka ei ikinä tuhoudu ja jota ei luovuteta millekään muulle kansalle. Se murskaa kaikki nuo muut valtakunnat ja tekee niistä lopun, mutta itse se pysyy ikuisesti. Jumalan kuningaskunta on siis ikuinen, tulee maan päälle ja tekee lopun kaikista muista maan päällä olevista valtakunnista. Katsotaanpa, mitä Daniel kirjoittaa tästä lisää. Minä näin yöllisessä näyssä, kuinka taivaan pilvissä tuli ihmisen pojan kaltainen. Hän saapui ikiaikaisen luo, ja hänet saatettiin ikiaikaisen eteen. Hänelle annettiin valta, kunnia ja kuninkuus, ja kaikki kansat, kansakunnat ja kielet palvelivat häntä. Hänen valtansa on iankaikkinen valta, jolla ei ole loppua, eikä hänen valtakuntansa häviä. Kuninkuus ja valta ja valtakuntien mahti kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on iankaikkinen valtakunta, ja kaikki vallat palvelevat ja tottelevat häntä. Nämä profetiat yhdistettynä siihen,
mitä Jumala oli jo Daavidille puhunut, viittasivat siis Jumalan kuningaskunnan ilmestymiseen ja samalla Israelin kuningaskunnan ennalleen asettamiseen Daavidin ajan mallin mukaan. Odottivatko Jeesuksen ajan juutalaiset sitten tällaisen ihmisenpojan kaltaisen kuninkaan tuloa? Kyllä he odottivat. Daniel nimittäin kertoo kirjassaan myös ajankohdan, milloin tämä voideltu hallitsija, eli Messias, tulee. Kaikki Uuden testamentin evankeliumit kertovat siitä, että siihen aikaan oli todella suuri odotus ihmisten keskuudessa. Esimerkiksi Jeesuksen salaista oppilasta, Joosef Arimatialaista, kuvataan sanomalla, että hänkin odotti Jumalan valtakuntaa. Jeesus sitten tuli juuri ennustettuun aikaan. Hän alkoi käyttää itsestään nimeä ihmisen poika, viitaten sillä suoraan Danielin kirjassa mainittuun ikuiseen hallitsijaan. Esimerkiksi kun Jeesukselta tuomioistuimessa kysyttiin, onko hän Messias, hän vastasi näin. Minä olen, ja te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvissä. Kun Jeesus aloitti julkisen toimintansa, hän alkoi välittömästi julistaa Jumalan kuningaskunnasta. Aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa evankeliumi. Jeesus oli selvästi aivan valtavan innostunut tästä kuningaskunnasta. Lopultakin se, mitä oli niin kauan odotettu, oli tullut lähelle. Nyt oli aika päästä siihen sisälle. Puheillaan ja teoillaan Jeesus kertoi, millainen tämä kuningaskunta on ja millaista on elämä siinä kuningaskunnassa. Markus kertoo, miten ihmiset tämän hänen julistuksensa kokivat. Ihmiset olivat hämmästyksissään hänen opetuksestaan, sillä hän opetti heitä niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin kirjanoppineet. Toimintansa loppuvaiheessa Jeesus puhuu tästä kuningaskunnasta katsellen jo siihen aikaan, jolloin se on lopullisesti toteutuneena maan päällä. Vähän ennen kuolemaansa hän sanoi näin. Minä sanon teille, tästä edes en juo viinipuun antia, ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Mitä tämä Jumalan kuningaskunnan tuleminen sitten oikein tarkoittaa? Se tarkoittaa Jumalan hallintavallan palauttamista maan päälle. Jumalan kuningaskunta on aina siellä, missä Jumala hallitsee. Se on ensin niiden sydämissä, jotka ovat ottaneet Jeesuksen sydämensä kuninkaaksi ja tottelevat häntä. Sitten kun Jeesus hallitsee näkyvästi maan päällä, Jumalan kuningaskunta on myös näkyvästi koko maan päällä. Jumala antoi aikoinaan Aadamille hallintavallan koko maailmaan. Syntiin lankeemuksessa Aadam kuitenkin totteli saatanaa ja menetti siten myös maailman hallintavallan saatanalle. Mutta Messias osti nämä ihmiset vapaaksi saatanan vallasta. Ja nyt kun Messias ottaa maailman hallintaansa, hän ottaa nämä vapaaksi ostamansa ihmiset hallitsemaan sitä kanssaan. Ilmestyskirja kertoo siitä näin. He lauloivat uutta laulua. Sinä olet arvollinen ottamaan kirjakäärön ja avaamaan sen sinetit, sillä sinut on teurastettu ja sinä olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista, kielistä, kansakunnista ja kansanheimoista. Sinä olet tehnyt heidät kuningaskunnaksi ja papeiksi meidän Jumalallemme, ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Tämän kuningaskunnan aikana kaikki Jumalan viholliset kukistetaan. Jumala asettaa luomakunnan ennalleen poikansa kuninkuuden kautta. Paavali kirjoittaa, miten tämä jakso päättyy. Sitten tulee loppu, kun hän luovuttaa valtakunnan, Jumalan ja Isän haltuun, kukistettuaan kaiken hallituksen ja kaiken vallan ja voiman. Kristuksen pitää näet hallita siihen asti, kunnes hän on pannut kaikki viholliset jalkojensa alle. Vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema. Tätä Messias Jeesuksen maanpäällistä kuningaskuntaa sanotaan usein tuhatvuotiseksi valtakunnaksi, sillä ilmestyskirjan 20. luku kertoo sen kestävän 1000 vuotta. Milloin tämä kuningaskunta sitten tulee? Katsotaanpa, mitä Raamattu kertoo siitä. Kun fariseukset kysyivät Jeesukselta, milloin Jumalan valtakunta tulee, hän vastasi heille, ei Jumalan valtakunta tule silminnähtävällä tavalla, eikä voida sanoa, se on täällä tai se on tuolla, sillä Jumalan valtakunta on teidän keskellänne. Jeesuksen vastaus fariseuksille oli oikeastaan aika yllättävä.
Mutta heiltä olikin jäänyt ymmärtämättä, että Jumalan kuningaskunnan tulo maan päälle on prosessi, jossa kuningas tuleekin kaksi kertaa ja on siinä välissä pitkän aikaa taivaassa. Ensimmäisellä käynnillään Messias sovitti kuolemallaan ihmiskunnan synnit ja nousikin kuolleista takaisin taivaaseen. Sitten hän lähetti Pyhän Hengen niille, jotka kääntyvät synneistään hänen puoleensa. Tämä Pyhä Henki alkoi sitten elää Jumalan kuningaskunnan elämää näissä ihmisissä, ja he lähtivät kertomaan Jeesuksesta koko maailmalle. Messias ei nimittäin ota kansoja haltuunsa alistamalla. Jumalan kuningaskuntaan tuleminen on täysin vapaaehtoista. Pietari selittää juutalaisille tätä Messian kahta tulemista apostolien teoissa näin. Elämän ruhtinaan te tapoitte, mutta Jumala herätti hänet kuolleista, ja me olemme sen todistajia. Mutta näin Jumala toteutti sen, minkä hän oli ennalta ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla. Hänen voideltunsa piti kärsiä. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois, ja että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista. Kun kuningaskunnan ilosanoma on julistettu kaikille kansoille, kuningas itse tulee taivaasta takaisin palauttamaan Jumalan hallintavallan maan päälle. Pietarin puhe jatkuukin näin. Ja hän lähettäisi teille ennalta määrätyn voidellun Jeesuksen. Taivaan oli määrä ottaa hänet luokseen, niihin aikoihin asti, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikiajoista asti pyhien profeettojensa suulla. Jeesuksen ajan juutalaiset siis odottivat Messiasta, joka uudelleen rakentaa Israelin kuningaskunnan, mutta he pettyivät Jeesukseen. Oliko heillä siis kuitenkin väärät odotukset? Eivät ne odotukset olleet suinkaan vääriä. Jeesus todellakin on Israelin kuningaskunnan palauttaja. Mutta heiltä oli vain jäänyt ymmärtämään, että tämän kuningaskunnan tulemisen prosessiluonne ja se, että aineellisen todellisuuden lisäksi se on myös täysin hengellinen kuningaskunta. Johanneksen evankeliumissa Jeesus keskustelee tästä yhden juutalaisten johtajan kanssa. Fariseusten joukossa oli Nikodemus-niminen mies, yksi juutalaisten hallitusmiehistä. Hän tuli Jeesuksen luo yöllä ja sanoi hänelle, Rabbi, me tiedämme, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Eihän kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssaan. Jeesus vastasi hänelle, Totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus kysyi, kuinka ihminen voi vanhana syntyä? Eikä hän voi mennä takaisin äitinsä kohtuun ja syntyä uudestaan. Jeesus vastasi, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, hän ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Mikä lihasta on syntynyt, on liha. Mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli puhaltaa, missä tahtoo, ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Näin on jokaisen hengestä syntyneen laita. Nikodemus kysyi häneltä, kuinka tämä kaikki voi tapahtua? Jeesus vastasi, etkö sinä, joka olet Israelin opettaja, ymmärrä tätä? Miten Nikodemuksen sitten olisi pitänyt ymmärtää? Katsotaanpa, mitä Raamattu puhuu hengestä luomiskertomuksessa. Sitten Herra Jumala muovasi ihmisen maan tomusta ja puhalsi hänen sieraiminsa elämän hengen. Näin ihmisestä tuli elävä sielu. Jumala kuitenkin saman tien varoitti ihmistä. Ja Herra Jumala antoi ihmiselle tämän käskyn. Syö vapaasti kaikista muista puutarhan puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona sitä syöt, sinä totisesti kuolet. Kuten tiedämme, ihminen söi ja kuoli. Kuolema on sitä, että henki lähtee pois. Ihmisestä jäi siis jäljelle vain se syntiin sortunut fyysinen olemus, jota Raamattu nimittää lihaksi. Jumalan henkeä, eli Jumalan elämää ihmisessä ei enää ollut.
Juutalaiset olivat pyrkineet saamaan elämän takaisin Jumalan antamaa lakia noudattamalla. Mutta laki ei voi tehdä kuollutta eläväksi. Se vain osoittaa synnin todellisuuden. Uudestaan eläväksi tekee vain Jumalan henki. Hengestä syntynyt ihminen syntyy lapseksi tähän kuningaskuntaan ja saa osuuden siihen perintönä ilman omia ansioita. Suurempi ongelma kuin ymmärryksen puute oli kuitenkin se, että juutalaisten johtomiehet eivät lopulta halunneet Jeesusta kuninkaakseen. Luukas kertoo tästä näin. Niille, jotka olivat tätä kuulemassa, Jeesus kertoi vielä vertauksen, koska hän oli lähellä Jerusalemia ja monet luulivat, että Jumalan valtakunta ilmestyisi aivan pian. Hän sanoi, muuan jalosukuinen mies lähti matkalle kaukaiseen maahan saadakseen itselleen kuninkuuden ja palatakseen sitten takaisin. Hän kutsui luokseen 10 palvelijaansa ja antoi heille 10 miinaa hopeaa ja sanoi, asioikaa näillä, kunnes minä palaan. Mutta hänen maanmiehensä vihasivat häntä ja lähettivät hänen peräänsä lähetystön sanomaan, emme tahdo tätä miestä kuninkaaksemme. Kun hän sitten oli saanut kuninkuuden ja palannut takaisin, hän asetti palvelijansa erilaisiin asemiin kuningaskunnassaan sen mukaan, miten he olivat häntä palvelleet. Sen jälkeen kuningas jatkaa, mutta nuo viholliseni, jotka eivät tahtoneet minua kuninkaakseen, tuokaa heidät tänne ja teloittakaa minun edessäni. Kun Jeesus puhuu kuningaskuntansa tulemisesta, hän lähes aina samassa yhteydessä puhuu myös niistä, jotka jäävät sen ulkopuolelle pimeyteen, jossa Jeesuksen sanojen mukaan on itku ja hammasten kiristys. Kun Jumalan kuningaskunta täyttää koko maan, tälle planeetalle ei enää jää tilaa kapinalle Jumalaa vastaan. Jeesuksen ajan juutalaiset siis torjuivat Jeesuksen. Pakanat sen sijaan ottivat Jeesuksen vastaan ja heitä alettiin kutsua kristityiksi. Ymmärsivätkö nämä kristityt sitten, mistä tässä kuningaskunnassa oikeasti on kysymys? Kyllä ja ei. Kristityt ovat paremmin ymmärtäneet uudesti syntymisen ja kuningaskunnan hengellisen ulottuvuuden. Mutta varsin pian kristikunta hukkasi ymmärryksen Jumalan kuningaskunnan tulosta maan päälle. Ajatus katosi sen myötä, kun kristinuskosta tuli valtiouskonto 300-luvulla Roomassa ja keisarin johdolla kirkko kielsi kaiken juutalaisuuteen liittyvän Raamatun juhlia ja sapatin viettoa myöten. Samalla hukattiin Raamatun kirkas viesti Jumalan kuningaskunnan eli Israelin kuningaskunnan paluusta. Kun tämä menetettiin, sen tilalle tuli sitten muita uskomuksia. Tämä näkyy esimerkiksi siinä, miten edelleen lähes koko kristikunta opettaa, että kristityn elämän päämäärä on päästä taivaaseen. Kuitenkaan Raamatussa ei puhuta mitään taivaaseen pääsemisestä. Sellaista asiaa ei koko kirjassa esiinny lainkaan. Sen sijaan sekä Jeesus että apostolit opettavat paljon iankaikkiseen elämään pääsemisestä ja varsinkin Jumalan kuningaskuntaan pääsemisestä. Jumalan kuningaskunta on se paikka, missä sitä ikuista elämää eletään. Miten tämä kuningaskunnan lopullinen tulo sitten tapahtuu ja mitä tekemistä sillä on Israelin kanssa? Raamattu kertoo varsin paljon Jumalan kuningaskunnan tulosta maan päälle. Mutta hyvin lyhyesti kerrottuna tapahtuu seuraavaa. Ensin ne kuolleet, joilla on ollut usko Jeesukseen, nousevat kuolleista taivaaseen uudessa ylösnousemusruumiissa. Samalla vielä elossa olevat uskovat temmataan siihen mukaan. Sen jälkeen Jeesus tulee tämän seurakuntansa kanssa takaisin maan päälle. Hän tulee kuninkaana Jerusalemiin ja ottaa kansansa kanssa koko maailman hallintaansa 1000 vuodeksi. Silloin toteutuu maan päällä se Herran kuningaskunta, josta Jumala Daavidille puhui ja josta Daavidin kuningaskunta oli esikuva. Jumalan kuningaskunta ja Israelin kuningaskunta yhdistyvät, sillä niillä on yksi ja sama kuningas. Yksi Jeesuksen oppilaista sanoitti tämän hyvin kirkkaasti. Natanael sanoi Jeesukselle, Rabbi, sinä olet Jumalan poika, sinä olet Israelin kuningas. Tähän Jumalan pojan kuningaskuntaan tulevat siis Juuda ja Efraim ja myös kaikkien muiden kansojen uskovat,
joille Jeesus on antanut Israelin kansalaisoikeuden, niin kuin Paavali Efesolaiskirjeen toisessa luvussa kirjoittaa. Mitä sitten tapahtuu, kun tämän tuhatvuotisen valtakunnan aika on ohi? Onko Israel sitten vielä mukana? Tuhatvuotisen valtakunnan jälkeen on tulossa vielä viimeinen välienselvittely saatanan kanssa, jonka jälkeen maailma tulee viimeiselle tuomiolle Jumalan eteen. Nykyinen taivas ja maa palavat tulessa, ja Jumala luo kokonaan uudet. Ilmestyskirja kertoo siitä näin. Minä näin uuden taivaan ja uuden maan. Sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa olivat kadonneet, eikä merta enää ollut. Näin myös pyhän kaupungin, uuden Jerusalemin, laskeutuman alas taivaasta Jumalan luota, valmistettuna niin kuin morsian, miehelleen kaunistettu. Ja minä kuulin voimakkaan äänen sanovan valtaistuimelta. Katso, Jumalan maja ihmisten keskellä. Hän asuu heidän keskellään, ja he ovat hänen kansojaan. Jumala itse on heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Hän pyyhkii kaikki kyyneleet heidän silmistään, eikä kuolemaa enää ole, ei surua, ei parkua, eikä tuskaa, sillä kaikki entinen on mennyt. Mutta jotakin tuttua sieltäkin löytyy. Ilmestyskirja kertoo uudesta Jerusalemista nimittäin näin. Siinä oli suuri ja korkea muuri, jossa oli 12 porttia ja porteilla 12 enkeliä. Portteihin oli kirjoitettu nimiä, israelilaisten 12 heimon nimet. Tämä jakso päättää ensimmäisen kokonaisuuden tässä kuningaskunnan paluuohjelmasarjassa. Näissä 8 ensimmäisessä jaksossa olemme katsoneet Raamatun suurta kertomusta Efraimin näkökulmasta sen mukaan, kun Jumalan henki on sitä meille avannut. Kaikki kunnia siitä kuuluu Jumalalle. Emme olisi itsestä koskaan keksineet. Emmekä myöskään sitä, että Efraim ei suinkaan ole ainoa, joka on kääntänyt selkänsä Daavidin suvun kuningaskunnalle. Kristikunnalle on käynyt aivan samoin. Seuraavassa jaksossa katsomme tarkemmin sitä, miten kristikunta ajautui kauas tästä Israelin kuningaskunnasta ja miten se on palaamassa takaisin. Ylistetään nyt vielä Jumalaa hänen ihmeellisistä suunnitelmistaan. Minä näin yöllisessä näyssä, kuinka taivaan pilvissä tuli ihmisen pojan kaltainen. Hän saapui ikiaikaisen luo ja hänet saatettiin ikiaikaisen eteen. Hänelle annettiin valta ja kunnia ja kuninkuus ja kaikki kansat, kansakunnat ja kielet palvelivat häntä. Hänen valtansa on iankaikkinen valta, jolla ei ole loppua. Eikä hänen valtakuntansa häviä. Kuninkuus ja valta ja valtakuntien mahti kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on iankaikkinen valtakunta ja kaikki vallat palvelevat ja tottelevat häntä. Oh,
sinua, Jumalani, sinä kuningas. Minä ylistän sinun nimeäsi aina ja ikuisesti. Kiittäkööt sinua, Herra, kaikki sinun luotusi. Sinun hurskaasi ylistäkööt sinua. Puhukoot he sinun valtakuntasi kunniasta. Kertokoot sinun voimastasi. Näin he saattavat ihmisten tietoon Herran voimalliset teot ja hänen valtakuntansa kunnian ja kirkkauden. Sinun valtakuntasi on ikuinen valtakunta. Sinun herruutesi pysyy polvesta polveen. Minun suuni lausukoon Herran ylistystä ja kaikki luodut kiittäkööt hänen pyhää nimeään aina ja ikuisesti. Kuningas taivaan ja kuningas maan, ei valtakunnallasi ole loppuaan. Kuningas taivaan ja kuningas maan, sinä hallitset kaikkiaan. Kuningas taivaan ja kuningas maan, ei valtakunnallasi ole loppuaan. Kuningas taivaan ja kuningas maan, sinä hallitset kaikkiaan. Kuningas taivaan ja kuningas maan, ei valtakunnallasi ole loppuaan. Kuningas taivaan ja kuningas maan, ei valtakunnallasi ole loppuaan. Kuningas taivaan ja kuningas maan, ei valtakunnallasi ole loppuaan.